Niin. Tauko on tosiaan pidetty ja jatketaan Resident Evil 2 siitä, mihin viimeksi tallennettiin ja pyritään tosiaan läpäisemään tämä. Mahtaisikohan noi alkukohdat saada skipattua? Mietin vaan. Noni. Kyllä näköjänsä noi saa skipattua, mut siinäkin on oma pieni viiveensä. No. Käydään heittämään toi Inkriboni sitten pois. Joo. Otetaan varmuuden varaksi tommonen herpi sitten. Kumpi tulee eka? No, ei se mitään. Toi oli aika hyvä laukaus.
No. Taas kerran oli puolen pikseliä pielessä. Sattuu osumaan noihin molempiin. Peli. Mitä tapahtuu? Jaha. Mulla peli kaatu. Voi jumalauta. Et sä voi tehdä tällain minulle. Helvetti. Oli niin saatana hyvä alku. No ei, kato, peli kaatuu. Ensimmäinen kerta muuten, kun mulla tää peli kaatuu. No niin. Hiukan kyllä ärsyttää nyt. Oli niin sillain niin kuin hyvä alku kaikin puoli. Niin hei, kato, peli päättää kaatua. Thank you.
onneksi ei ainakaan päästy tuon pidemmälle. Sanotaan, että jos olisi ehtinyt tekemään paljon muita asioita, niin sitten olisi voinut kyllä vituttaa joku sen verran, jos olisi peli kaatunut. Enpä sitten tajunnut ottaa sitä yhtä herbiä mukaani. No, katsotaan mitä tulee. Oi voi. Aivan. Toi oli käyttöä varten. Käyttöä varten vain. No. Paljon paskemmin meni tämä kuin viime kerralla. Antakas pikku hetki, mulla puhelimeen on tullut viestiä.
käydään ensin täällä. Haetaan se first aid kitti nyt. Jotta edes jollain tavalla meikäläinen selviäisi noista. Mietin vaan, että mahtaisiko ne kasvizombit liikkua. Ei jumalauta. Saatana soikoon, kun ei voi olla granaatin heitintä. Ensin vittu peli päättää kaatua ja nyt tuli sitten tää vähän niinku turha kuolema. Kokeillaan sitten vaikka tollain. En muuta keksi. Tähän hätään. Oho. Ei haluttaisi kyllä kauhean montaa kertaa vetää tätä alkua. Thank you.
Väärä puoli. Otetaan vaikka ensimmäisenä tämä tästä. Nyt se meni hyvin. Oho. Ja mukavaa iltaa Niraneellekin. Täällä tuntuu olevan sopivan hiljaista, niin saavuin paikalle. No juu, ainakin toistaiseksi on hiljaista. Mä pidin tuossa pienimuotoisen ruokapaussin kuin aikaisemmin. Oli kauhea nälkä. Mutta tosiaan, olisi tarkoitus läpäistä tää Leonin B-tarina, niin saisi siirtyä toiseen peliin. Saakeli, tehdään tollain. Kun kaipasin striimiä, jossa ei kauhea kuhina ole. Ollut vähän veto pois tänään. Joo, okei. Okay. Joo, olkaa hyvät. Aika pitkällä. No, harmi kun sä et ollut aikaisemmin paikalla, mutta mä sanon tällä lyhyesti. Silloin aikaisemmin kun mä pelasin tätä, mä olisin hiukan pidemmälle vielä päässyt ennen kuin pidin ruokatauon. Mutta kun kävi semmonen hassua oska juttu, että Blood Chompeihin mä kuolin ja mulla oli edellinen tallennus ennen nelikäti Williamia vastaan. Että mä jouduin aika paljon
taaksepäin sitten sen kuoleman myötä. Oh no, niinpä. Kun mä ajattelin, että mä olisin selvinnyt niistä kasvizombeista. Mut, paskat. Mä jouduin ristituleen ja sen takia mä kuolin. Mut katsotaan nyt. Eikä silti, ei tämäkään striimi ole, tai siis tämäkään pelu on kyllä hyvillä vesillä lähtenyt käyntiin. Ekalla kerralla oli silloin ihan tossa striimin ensimmäisen 10 minuutin aikana. Alku oli hyvä, mutta peli päätti kaatua. Totta kai sitten kun menee alku hyvin, sillä sä et saanut yhtään hittiä, niin peli päättää kaatua. Ja toisella kerralla, no, kasvizombeihin kuolin. Mä teen tässä samalla näitä kouluverkkokursseja vielä hetken ennen kuin lopetan tältä päivältä. Okei. Se on perisestä, kun peli kaatuu. On. Ainakin siis silloin, jos sä oot saanut onnistumaan asiat sillä, että sä et ole ottanut vahinkoa. Niin silloin se on niinku hienoa. Tai siis, niin, vituttaa huolella. Jaha. Sitten, eiku het. Eiku juu. Tänne piti tulla. Ai ai. Mä pistän paussille, koska nyt on se, täällä on ne kasvizombit. Mut joo, jos menee pelissä hyvin ja menee pitkän matkan tallentamatta, sit peli kaatuu, niin on kyllä perisestä feelingtä. No, mä en ollut mitään kauhean pitkällepä sillain päässyt, mutta sen puolesta ärsytti vaan, kun oli niinku sillain täydellinen alku, et ei ollut tosiaan osumaakaan ottanut. Joo, kyllä. Älä! Vittu mä kyllä hiil. Käytetään herbi. Sitten, voisiko se toinen kasvizombi tulla tuolta sieltä nurkasta pois? Jes, haulikko oli se vastaus. Noi kasvit on kyllä ihan analisa. On, siis sen suhteen, että kun sitten kun ne sylkäsee, se on ihan järkyttävä se range. Ja sitten jos niitä on kaksi eri paikassa, niin siinä on iso vaara, että se joudut ristituleen. Ah, okei. Okay. Niitä ei pysty sytyttämään. Ei pysty sytyttämään tuolla jälkikäteen. Selvä. No juu juu. Onneksi ollaan fine, vaikka ne nyt piiskaa meitä perseeseen tuossa noin. Sitten, mitäs me saatiinkaan täältä? Tai miksi meidän piti tulla tänne? Joo, Magnumin panoksia, mutta mä toivon, että olisi joku key-itemi täällä. Ette nyt kuitenkaan turhaa tullut tänne. Joo, Vämi on siinä.
Eikö täällä oikeesti mitään muuta ollut kuin noi magnumipanokset? No, kortti on käytössä, mutta silti. Tonne huoneeseen olisi voinut tulla näköjään myöhemminkin. Eikä kuolla turhaan. Elikkäs. Joo, toi on nyt kunnossa. Tilanne nyt sitten semmonen, että mun täytyy mennä laboratorioon suorilta. Kenties. It's locked. It's a keyhole for the master key. Joo. Aivan. Niin, joo, okei. Täytyy mennä tikapuita pitkin sinne alakertaan. Käydään kuitenkin täällä, niin Leoni pääsee näkemään, että Ada on kadonnut. Meinais tulla vika suunta. Vika suunta. Käydäänpä sitten vapauttamassa noi kasvitsopit tuolta lokerikostaan. Tuolla meille ei ole mitään. Sieltä ne hermannit tulee. No niin. Hyvä. Tosiaan työelämässä toimimisen kurssia teen. Ja tää on niin pakko pullaa, kun pitää kirjoittaa tyyliin, miten käyttäytyä työpaikalla ja noudattaa työaikoja YMS. Turhaa. Ai ne on nyt hermaneja, kyllä. Aika montaakin vihollista mä sanon hermanniksi. Miten käyttäytyä ja sitten noudattaa työaikaa. Eikö toi ole vähän niin kuin itsestään selvä asia? En mä tiedä, ehkä ei jollekin ole. Perse anaali hermanneja, kyllä. Ja sit tuossa hermannista tuli vielä poiketaan täällä hakemassa hiilinaiten. Mä haluan pelata nyt varman päälle. Niin, ja väliin mä sitten heitän itselleni, jos mä menen johonkin väärään suuntaan. Vahingossa ja pitkälle, niin okei, tää voi ehkä luokitella siihen, että mä ajattelen ääneen, niin heitä väljetä väärä suunta, hermanni. Juu, tänne. Tänne mä jätin sen hiilin itemin jemmaan. No siis toi on tehty ammattikouluikäisille toi kurssi, niin siinä opetetaan vähän niin kuin 16-18-vuotiaalle työetiketti.
etiikkaa. Niin, aivan. Ota se puteli. Noin, hyvä. Mutta se kuuluu myös meidän aikuisopiskelijoiden kursseihin, niin siksi se on vähän älytöntä tää. Tää on pakollinen kurssi, koska tredu. Joo. Tampereen ammattiopisto. Hetkinen, tredu. Eikö se ole sillä nimellä ollut aika pitkäänkin itse asiassa? Mulla olisi jotenkin hämärä muistikuva takaraivos. Mä luen kohta, mä menen nää zombit tästä ohitte. Kun on kivasti tollain paikallaan, ei ole minun tielläni. Noin. Siis kaikki ammattikoulut Tampereella on treduja. Aa, okei. Okay. Juu, juu. Tota mä en tiedä. Tämän kasvitsombi sentään viittii tappaa, kun se jää kuoli. Se sentään jää kuoliaksi. Sitten on erikseen aikuiskoulutus ja työvoimakoulutus, sydämit erikseen ja sitten toki yliopistot ja ammattikorkeat. Joo, se on melkein joka paikassa tai joka kunnalla korjaan. Mutta perusammattikouluja kutsutaan Tampereella treduksi. Niin. Semmoinen vähän niinku fiksumman kuuloinen lyhenne. Saakeli. Tuoppi hikoilee. Miks mä hytkäärään tota aina? Vähän vielä. Noin. Ai joo! Ai! Perkele! Noniin. Vähän meni vituiksi toi. Tuli osuma. Vissiin Tre, Tampere ja Edu, niin joku education, kun otetaan toi Treen e-kirjain sen jatkoksi. Eli kyllä mä suurin piirtein ymmärsin to. Missäs kohtaa se? Okei. Okay. Ei kamera, älä nyt. Mene tollain. Kuinka pitkää rinkeä toi toinen oikein vetää? No niin, kääntyhän se. No tule nyt vaan, älkä jää siihen ihmetteleen, saakeli. Noin. Hyvä. Tuuks sä sieltä? Saat vähän lyijymyrkytystä. No älä tule. Eikö tulee? Kyllä se tulee. Hyvä. Ei tarvitse ainakaan lähteä hakemaan. Vähän vielä. Siinä aika naami paikka. Noin. Toi on se taktiikka. Kun ei oo treedu, mut joo, siitä se vissiin tulee. Joo.
Eikö niin joo? Yksi ei tule vielä tuolta katolta pois. Se yksi tulee sitten vasta kun me palataan. No, kyllä kuule ihan mielellään, niin mä otan kartan käyttöön. Ja viimein mä pääsen laatikolle. Saa heittää tän liekiheittimen pois. Sitten magnumipanokset toistaiseksi. Sä toikin tonne. ...56 magnumipanosta kelpaa. Sitten kun tulee bossi, joku paha bossi siis tarkoitan. Ja otetaan nyt tää avain mukaan. Weebox key. On other save umbrella's logo. Joo, otetaan toi punainen herpi vaan matkaan. Vielä kun mahtuu. Oho, magnumi tuli vahingossa mukaan. No, olkoon siinä nyt vaan. Sitten tämä täällä. Okei. Noni, se käy tänne. Kyllä kiitos. Mitä mä saan täällä? Magnum Parts! Kyllä kiitos! Ai että! Nyt kelpaa! Tyrantti saa sitten kunnolla lyijymyrkytystä. Ai että! DE-50 kaliberinen 10-inch barrel is a put tuo. Joo. It can fire .50 caliber rounds more powerfully. Joo. Okei, onneksi tuli otettu sitten toisen kautta toi magnumi mukaan. Ja onks tää huone nyt sitten semmonen, että... Okei, täällä on normichompeja. On täällä zombeja. Jaha, toinenkin tulee jo. Eiköhän. Edes tollain. Osuisko molempiin? Paskat. Niin. Siinä meni yksi panos haaskuun. Perkele. No, mä kerkeen tästä. Menee tällain. Aha, siinä on... Piru huono kuvakulma. Mä en näe tähtäillä. Varmaan tosa olisi aika hyvä. Noin. Sitten onks muita vielä täällä? Noni. Päästään tonne huoneeseen viimein.
Ja nyt sitten kannattaa ottaa kaikki herpit mukaan, mitä sattuu olemaan vastassa. Joo. Kortti meni käyttöön. Hyvä. Hyvä, hyvä. Kokeillaan tätä Magnumia piruuttamme. No kyllä se aika lujaa potkaisee, mutta tommoseen perhoseen joutuu ampuu 3 kertaa. Saakeli, pistooli olisi ollut hyvä olla matkassa. No, onnistuu tää näköjään näinkin. Haulikolla. Noni. Noho, siitä olisi vielä 2 koetta, mut kumpaakin menee tunti, niin tarvitsee jättää toiselle päivälle. Aika pitkä koe, kun miettii. Tunteroinen. Joo. Sormenjäljet. Rekisteröidään. Noin. Ei ainakaan tarvitse täällä käydä sitä enää. Siis tässä verkkokurssissa oletusaika on tunti. Voi toki tehdä nopeamminkin, mutta kun kurssikokeen voi tehdä netissä vaan kerran, niin ei viitti avata sitä, ellei ole valmis varaan sitä 1 tuntia aikaa. Niin, niin aivan. Läpi vaan. Eikö niin? Tän oven jälkeen se likkeri tuli. Ja sitä ei tarvitse ampua. Turhaan. Kun ei tiedä yhtään millainen koe se on ja sitä ei voi jättää kesken tai tehdä uudestaan. Sen mä itse ymmärrän kyllä sen, että ei voi jättää kesken, mutta sitä mä en kyllä ymmärrä, että miksei sitä voi tehdä minimissään 2 kertaa yrittää. Tota mä en oikein fiilaa. Kun esimerkiksi itekin kun on käynyt tuolla tulityökurssilla ja työturvallisuuskursseilla, niin niissä on, onko se 2 yritystä sä saat vielä niinku tehdä vai 1? Jompikumpi, mutta saa kumminkin yrittää uudelleen. Jossain kursseissa loppukoke sai tehdä niin monta kertaa, että sai täyden pisteen. Kyllä. Ai ai. Et saa kiinni. Et saa kiinni. Heipä hei Hermanni. Ha! Ei vittu sillä. Ai jaa. Älä nyt tänne tuu. Sillä ru... Se heti kun tuli toi ovi vastaan, niin se pysähtyi niinku seinään. Okei. Tosta voi olla hyötyä. Mut joissain kursseissa koittaa vaan kerran. Mut tää oli hämmentävää. Heti kun tuli toi oviaukko, niin se pysähtyi niinku seinään ja lähti muina miehinä pois. Näkymätön seinä. Voi hyvin ollakin.
Vai onko se sitten semmoinen, että sillä tuli raja vastaan? Terve, Hermanni. Älä nyt, kun mä haluan vain nuo hiiliniitemit haltuuni. Tuli mitta täyteen. Se on paljon mahdollista. Aha. No mitä helvet? Peli kusetti mua! No pakko se on sitten tappaa. Saakeli. Käsittämätöntä. Siis peli suorastaan kusetti minua. Olisi tarvinnut näköjään pitää turpansa kiinni ja mennä vaan ovesta pihalle. Niin se olisi nollaantunut. Nyt kun meillä on sitten toi avain käytössä. Ja mulla on nyt, mä oon rekisteröitynyt vierailijana. Pitäisikö sinne huoneeseen mennä? Hän meni ikkunasta, terveisi sinä tuupa paska. Hetkinen, hän meni ikkunasta. En kyllä muista mistä pätkässä se on, mutta kyllä mä sen joskus oon nähnyt. Ei, ei! Mä meinasin tehdä todella amatöörimäisen virheen. Mennä suoraan ton kasvitsompin syliin, mutta sai vielä korjattua tilanteen. Onneksi ei tarttunut. Jesus. Mäkin oon aina Rakkuun Cityssä rekisteröitynyt vierailija. Ehdottomasti. Two or more staff need to be present to enter. No. Access granted. The lock is already released. Ooh, nice! Mä pääsen tänne. Niin hieno termi, että alan käyttää tuota, jos pelaannessa. Kannattaa puuta. Ei, ei, ei. Ja likkereitä, tottakaa. Älä tuu, älä sää sieltä nurkasta. Ei! Ei! Ympyrä! Saatana! Mä en vittu halu kuolla. Oli sitten niinku näin lähellä. Tai olisin mä ehkä kestänyt sen kaksi iskua, mutta mä en halunnut vaarantaa tätä progressia. Viimeinkin päässyt kunnolla eteenpäin. Ja pääsin niinku tallentamaankin. Helvetti noita kusipäitä kaikkialla. No niinpä. Hei, tässä on tää valokuva. Joo. It looks like the remains of a failed experiment. Hetkinen. Onks toi joku Nemesiksen prototyyppi? Tuossa sinisessä säiliössä. Ku vähän näyttäis. Ei ainakaan paljon erosia. It looks like the remains of a fair... Eiku niin, mä luin ton. Onks täällä jotain muuta? Niinku, oikeesti niinku tärkeetä. Ei ainakaan tosa ei oo mitään.
Okei. In case transport. Joo, tuossa on ollut se sitä G-virusta. It is broken from inside. No, no shit, Sherlock. Okei, me saadaan joku itemi. MG Magnumi panoksia. Häh? Miksi tossa lukee 100%? Okei. Okei, sulla on jotain... Jaa, ei ollutkaan mitään muuta. Miksi ei oo Ö-virusta? Ei ainakaan vielä. Älä anna Capcomille ideoita. Siis eikö täällä mitään muuta oikeesti oo? Siis okei, joo, tää on hieno siisti huone, kaikin puolin tällainen näin ja saa lukea juttuja, mutta kun 3 likkeriä, 3, 6, 9 panosta haulikon panoksiin tuhulat vain sen tähden, että sä saat Magnumiin joku ihmeen 100% luotihomman. Kun jumalauti, kun mulla laatikossa on Magnumin panoksia 50, kun mä oon säästänyt niitä tätä loppuvaihetta varten, niin tää on mun mielestä vähän niinku sillain turha. A magazine for the Ingram M11. Joo. Okei, ei sovi tohon. Okei, no. Aseen osa, mut kumminkin. Hammasta kiristää kyllä toi, kun 9 panosta haulikopanoksia. Tommosen takia tuhlaat. Onko kenties zombeja vastassa, kun mä oon tietynlaista progressia tehnyt? Ei. Ei tällä erää. No. Ei kun hetki. Master key. Eikö niin, B-ruumi, hetkinen. Mut joo, sulla tulee tosi tiuhaa noita mainoksia. Itä rajoitin niiden määrän eilen. Okei, ootas. Mä muutan vähän. Pikku hetki. Kato taas. Joo. Joku, mä en oo ihan 100 varma siitä, että miten toi toimii, toi systeemi. P-room, hetkinen. I can access the power room. Eiku niin, joo, nyt, joo, aivan, niin, no niin. Mun pitää mennä, joo.
Täytyy mennä takaisinpäin. Joo. Tämä oli tää avain. Niinhän se olikin. Tänne piti tulla. Jaha, terve vain Mr. X. Kiva nähdä sinuakin. No, sä lyöt aina. Saakelin tuppisuu. Cat punch. Indeed. Joo, mä oon. Hei, nyt käydään muuten laatikolla. Koska... Niin, ensinnäkin pistetään tää mangonomi tänne jemmaan, kun sitä ei todennäköisesti tarvita ihan hetkeen vielä. Eikä tarvita. Sopiiko se sitten tähän aseeseen toi? No, ei. Aha. Mihin helvettiin tää sopii? DOT 380. M11. Tyypillä hullut varastot idemeitä. On kai! Kaikkea pitää yrittää hammasta pure säästää. Sopiiko se sitten tohon? Että mä voin ladata? Okei, se kuuluu tähän aseeseen. No niin. Ok. Mut poijes tämä hernepyssy. Pistää panokset tohon noin. Mä en todennäköisesti kyllä nyt tarvii mitään muuta. Tai enkä tarviikaan just nyt. Kun. Tän jälkeen tulee se kohtaus, kun tuppisuu tippuu sinne laavaan. Sitten mennään tietyn matkaa takaisinpäin. Sitten saadaan se avain. Joo. En tarvitse muuta. Tai, no, yksi minkä oikeesti voi tehdä, niin tallentaa tonne alakertaan. Ettei semmonen tunteroinen progressio mene hukkaan. Ei huvittaisi kyllä tehdä uudelleen näitä. Varsinkin, kun siellä on ne kasvitsompit siellä yhdessä huoneessa. Niin se ei oo sit Hermanni. Jaa, niin Mr. X? Ei, se on tuppisuu. Ja toi tuppisuu tulee siitä, kun... silloin kun mun enoni pelasi tätä Resident Evil 2, silloin kun tää oli just ilmestynyt tyyliin,
Ja mä sitten pikkupoikana seurailin sitä läpipeluuta, niin sen nimessä heti tuli niinku apteekin hyllyltä Herra Tuppisuu. Siitä se on sitten jäänyt niinku mieleen. Noin, sitten heitetään noi inkribonit takas laatikkoon. Kuulostaa joltain Nallepuhin satuhahmolta Herra Tuppisuu. No ehkä vähän, kieltämättä. Menes nyt Leoni sen kaiteen ohitteen. Kääntyy. Tää ei oo mikään Amerikan temppu. Alat puhua ihmisille Hermannista ja Herra Tuppisuusta, niin kukaan ei tajua, että puhut Resident Evilista. Joo, se voi olla... Se on semmonen tilanne, että porukka siellä pitää vittua toi yksi oikein puhuu. Kiipeetkö, Leoni? Juu, ehdottomasti heitetään toi avain roskiin. Jengi sillä Hunterin puhujasta lasten satuhahmoista. Todennäköisesti. Juu, noni. Joku tietty juttu piti vissiin. Eiku jaa. Se on suoraan katsiin. Okei. Okay. Joo. Ja Eida tuli pelastamaan minut. Kyllä. Kun hänellä se kaulakoru. Tää oli kyllä päivän paras. Ihan vaan. Oli varmasti. Hei! Tuppisuu irti naisesta. Ai saatana. Toi oli muuten pahan näköinen. Osuma meinaa. No, kaikki sen nyt tietää, että Eida tästäkin varmaan selviää, mutta silti oli aika brutaalin näköinen tämä. Eidaksissa saa damakeja ja häviää aina kuin Pieru Sahara melkein jokaisessa ressapelissä, missä se on. Mutta aina se tulee vaan takaisin ilman naarmuakaan. Kato, ne suutelee. Se on tässä. Söpö. No oho. Ja Rise sillekin morjesta. Joo, sieltä. Tuli toi perinteinen Leonin huuto. Niinpä. Heida! Leon, älä poraa. Niinpä. Self-destruction. Joo. Hetkinen. Eiks täällä on niinku... Okei, okay, täällä ei oo mitään. Selvä. Tuppisuu tulee ja nappaa, jos itkee. Niinpä. Okei. Okay. Pelkkä katsiini oli täällä. Ja sitten. Oi kyllä. Supertyrantti.
tai super, en mä tiedä. Sitten kun se on mutatoitunut, supertuppisuu, se ei oikein fiilaa, ei sovi. Ei se oo. Claire ei ole siellä nyt. Sori Leoni, se on nyt menossa junaa kohti. Ai nyt minä pääsen tuonne huoneeseen aivan. Aivan joo, niinhän se olikin. Ja sit... Joo. Mennään suorinta tietä sinne. Ihme, ei ole zombeja tullut. Olisiko tuossa käytävällä kenties sitten zombeja? Alaston zombeja. Mukavaa iltaa kermaalle. It's locked. No. Peli, sinä määräsit minut tänne. Miten minä pääsen tuonne, kun minut käskettiin tänne näin? It's locked. Niin. It's a keyhole for the master key. Joo, mut... No. Tuota... Hetkinen. Onko se master key nyt sitten sillä Aidan ruumilla? Kenties. Laitetaan shoutouttia. Voisi ainakin sopia kuvioihin. Mutta mun pitää nyt hävitä tästä kauppaa, niin kiitos hyvistä jutuista. Pitää muistaa toi tuppisuuhomma. Juu, kannattaa pistää mieleen. Juu, ei mitään. Kiitoksia, kun olet tähänkin asti paikalla ja nähdään tosiaan myöhemmin. Ja hyviä kauppareissuja. Miten ressat on sujunut? Sanotaan kermaa sillä, että vaikeuksien kautta on tullut nyt edistystä. Semmoista edistystä, mitä mä oon halunnut. Muistan varo Hermannea. Kyllä. Muistetaan. Näin lyhyesti sanottuna kermaa. Ensimmäinen pelilataus, kun pääsin tiettyyn pisteeseen, peli kaatui. Toisella kerralla kuolin kasvizombeihin, kun jouduin ristituleen. Ja vasta kolmannella meni sitten, että mä pääsin tähän pisteeseen. Hyvä homma. No joo, niin. Missä sitten kaiken hauska? No se on kyllä ihan totta. Se on ihan totta. Kermaa kyllä vissas, meinaan. Kaikki ne parhaimmat jutut.
please Aidan ruumis, älä oo kadonnu. No totta kai se on kadonnu. Eiku ei ole. Noni, tällä on jotain. Kyllä, siellä avain vilkkuu. Noni. Tyypillistä Resident Evil-peliä. Noni, nyt minulla on se Master Key. Onneksi mä en lähtenyt ton enempää, muuten pyöriin eri paikkoihin. Sitten olisi ruvennut ihmettelemaan, missä helvetissä se avain on? Mä missaan yleensä kaiken kivan. No, ei silti kermaa. Et säkään ole ainoa, joka missaa. Kyllähän mäkin olen väliin missannut parhaat jutut. Esimerkiksi just niinku Niranen striimissäkin. Kifty. Mut joo, ei mitään. Hyviä kauppareissuja. Me koitetaan selvitä täällä Super Tyrantista. Viimeinkin päästiin tänne. Tänne. Okei, Seri on täällä. Mihin me ollaan menossa? Mä mennä täältä ulos. I got to leave Sherry behind. Okei, okay, joo. Onks... selvä. Eli mä käytän vissiin Master Keytä myös tänne. Joo. Selvä. Vaihtoehtoja, peli. Täytyy mennä alas. No, yksi mikä on tosi hyvä juttu tässä pelissä, sitten kun me päästään tonne junalle, niin siellä on vielä yksi chanssi tallentaa peli. Ja nyt täytyy sitten vähän miettiäkin, että millaista asearsenaalia mä otan ja hiilin itemiä. Kun se supertyrantti bossi kumminkin tulee. Ja timeri alkaa heti kun menee tosta ovesta pihalle. Ja silloin kun on timeri, niin ei pysty tallentamaan. Tänne näin. Joo. Laatikko on täällä. Platform key. Hetkinen, tää oli. Sinne. Joo.
Inkeriebodia. Käydään käyttää toi avain. Avain pois. Power supply täytyy laittaa. The power is not supplied. Joo. Ei ole, ei. Noin. Joo. Tällä tavalla. Näin tehdään se homma. Joo. Noni. Avain on käytetty. Nyt minulla on yksi paikka tilaa muulle tavaralle. Tärkeälle tavaralle. Nimenomaan. Kun kaikki on niin kauan hyvin, kun timeri ei ole vielä alkanut tosiaan. Sitten aseistus. Haulikolla ei tee mitään. Se on ihan selvä tapaus. Mä otan melkein. Otetaan noin hiilin itemit pois sitten. Terän nyt tallain. Mä haluan oman tietynlaisen järjestyksen tähän systeemiin. Hiilin itemit olisi jo hyvä olla tos niinku lähellä. Ja sitten kun on ne sähköhommat, ne vie 2 tilaa. Joo. Otetaan 2 purkkia tommosia. Sitten Magnumin matkaan. Periaatteessa mä voin tollain laittaa. Joo. Ja tää on nyt se viimeinen tallennus. Sitten tämän Inkriboni voidaan laittaa vaikkapa tohon. Ja me voidaan ottaa vielä varoiksi yksi hiilin itemi. Kun mulle jää sitten yksi slotti vielä tänne tilaa. Noin. Eiköhän noilla pärjätä. Tai toivon mukaan pärjätään. Aina ei voi varmaksi sanoa. Mä otin Magnumin nyt tota supertyranttia ihan vain sen tähden, koska se on. No,
pirun vahva ase, tietysti tekee hyvää damagea, mutta kun se on nopeampi, haulikko on liian hidas, kun se tyrantti on niin saatanan nopea iskuissaansa. Sä pärjäät. Joo, toivon mukaan. En oo tosiaan Mangunumin panoksia käyttänyt kuin... mä käytin 3 testin vuoksi, kun mä tapoin ton... sen jättiperhosen. Jättiperhosen tapoin. Muuten mä en oo Mangunumia käyttänyt lainkaan. Tai no sen kyllä näkeekin panoksien määrästä kuin 53. Ei oo paljon tuhlailtu. Kun Mangunumin mä luokittelen aina sillä, että se on hyvä säästää pahinta varten. Väärä nappi. Piti tän kautta. Oho, sitten. Supertyrantti. Noin. Hyvä perse. Ja äkkiä vois nurkasta. Hyvä. Yes. Hyvä. Nyt. Nopeasti tuo singon luokse. Kiitos, Eida. Ei. Ota se. Hyvä. Vittu, se oli tulossa sieltä. Ai. Ai. Pois nurkasta. Tee se nopea isku. Vielä. Vielä kerran. Hyvä. Noin. Ykösellä. Mä en tiedä sit... Onks tää nyt vaan... Eiku... Kai se Magnumi teki sitten vaan niin kovaa damakea tohon. Että tää kävi paljon nopeammin. Ja nyt se on ihan palasina. Ekalla, kyllä. Ja onneksi tää meni. Mut kai tää Magnumi sitten teki niin kovaa lämää. Mut se... Joo, no tietysti kun tää on 50 kaliberinen. 10 inch, 10 kertaa 10 tuumaa. Kova pyssy. Niin on. Se pitää ihan paikkaansa. It can fire. .50R, ei, rounds more powerfully. Niin, elikkä luodit on samat, mutta tosa on toi laukasi joku, se on vahvempi. Aivan. Kyllä, kyllä. Ai niin. Pitiks meidän painaa nappia täällä? Okei. Okay.
power is already supplied. Joo. Sitten tulee Alaston zombit vastaan siellä yhdellä paikalla, mut siihen ei tuhlata sinkoa. Ei todellakaan. Niinku kermaa muistaa. Niin sähän näitkin, kun mä kohtasin sen Williamin viimeisen muodon, kun se oli semmoinen mötkäle. Singo toinen kuti on ihan ehdoton siihen, jos haluu hyvät alkudamaket tehdä. Ai ai. Ai että se ampuu kaukaa. Noit. Hyvä. Noi. Seuraava. Oi, kaksi päätä kerralla. Let's fucking go. Vittu, kaksi päätä kerralla. Mitä helvettiä. Kauhea tykki. Tosta muuten klippiä. En mä uskonut, että se ihan noin kauhea tykki on. Get wrecked. Kyllä. Sitten nyt kun kerkee, ladataan. Ja niin, saatiin ladattua ja sitten otettiin Magnum, eikö Sinko käyttöön heti. Kiitoksia klipistä. Ai että. Toi oli kyllä niinku oikeesti nätti. Kaksi päätä kerralla. Ja vielä parempi fiilis totta kai, kun sä et osannut odottaa, että tulee semmonen. Niin, sitten viimeinen kohtaaminen. Viimeinen kohtaaminen tosiaan Williamin kanssa. Tai toivon mukaan, ettei sitten saakeli tulla kuolemaan. Ettei tulla sitten kuolemaan. Koska sit se on, no, tyranttikin alusta. Tyranttikin alusta.
Kauhee mötkyläpötkylä. Okei. Kuusi magnumipanosta riitti. Näyttää ihan niinku mun tekemään lihamurike. Jos sun lihamurike näyttää tommoselta, niin okei, se on varmaan herkullista, mutta se on turhan elävä. Punaisen värisiä silmänmunia, valkoisia hampaita, sitten oletettavasti selkäranka ja pikkupää heiluu, niin oletettavasti härskin näköinen vähän. Et halua tietää, mitä muut ruoat näyttää. Okei. Asia selvä. Aivan niin, nyt tää menee, joo, totta kai näin päin. Leoni on nyt sitten tuolla katolla. Kermaa. Tää peli loppuu aika pian. Et jos maltat hiukan, säästä röökiä. Kato, tässä pelissä ei enää kauhean kauan mene, kun tulee lopputekstit. Ja lopputekstit mä skippaan ja mä sitten myöskin lopetan. Aa, sun puhelimen messi. Okei, no sitten ei mitään. Joo joo, no joo. Toi on toimiva systeemi. Joo. Okei. Se oli sitten siinä. Kiitoksia GG:stä. Paitsi että, jaa. Tätä ei voi skipata. Mä haluaisin nähdä tulokseni. No. Antaa lopputekstiä sitten pyöriä. Oho.
rullaat ja rullaa. Niinpä. No, ei se oli. Ainakin on olemassa todella hyvä lopputeksti ja musiikki, jos ei mitään muuta voi sanoa. Ja loppujen lopuksi nämä on kyllä aika nopeita lopputekstit myös, kun miettii meinaa. Kun nykyajan peleissä ei ne rullaa näin nopeasti, siis sillain näin nopealla fontilla. Ne tulee hiukan hitaammin. Joo, ei ole tunninpitoiset, sepä juuri, mikä on mun mielestä hienoa. Tai siis oikeesti niinku hyvä juttu näissä vanhoissa peleissä, että ei ole mikään tunnin mittainen lopputeksti. Mut se on taas sitten nykyajan peleissä on jo se hyvä etu, että ekan pelun jälkeen, tai miksei varmaan silloinkin, pystyy skippaamaan lopputekstit. Mutta on tää kyllä loistava peli edelleen. Mitään muuta mä en voi sanoa. Mut se on plussa, jos pelissä pystyy nopeuttaan lopputekstien nopeutta. No juu, se on kyllä, pitää ihan paikkaansa. Et ne, en mä tiedä onko se mahdollista, mutta ne, jotka ei ole kokeillut, niin kyllä mä suosittelen pelaamaan Resident Evil 2 alkuperäisen. Esim. Jack and Daxter. Niin siinä pystyy nopeuttaa lopputekstiä ja kyllä. 5 tuntia 12 minuuttia. Joo. D-rankki. Okei. No. Ihan sama mikä rankki on. Ei ole niin merkitystä. Yeah, yeah. Override. Glaire A. Scenario. First. Noni. Onks täällä sitten jotain? Okei. Okay. Ei näköjänsä ole mitä sen erikoisempaa, kun läpäisit tämän pelin. Tai siis kuulemma Resident Evil 2 on tässä orkkiksessakin jotain lisäpelijuttuja. Mutta mä en muista kylläkään, että mitkä ne oli. Mutta se on ainakin läpi pelattu. 4 kertaa. 4 kertaa vetästy jo. Olen kyllä tyytyväinen tohon, että tuli vihdossa viimein pelattua tosiaan tää alkuperäinen. Ja lämmin suositus kyllä. Ja katsotaan sitten raidikohdetta. Maltatkaa pikku hetki siinä. Oli verttiostos. Ehdottomasti oli kyllä. Ja muutenkin tuolla, kun se maksoi noin 50 alle, niin ehdottomasti oli vörtti. Ainakin tämän vuoden puolella osta, kun sitä ei yhtään tiedä, millain nämä alkuperäiset Resident Evil-pelien toi hintalappu, kuinka paljon se pompsahtaa. Kun hyvä esimerkki on Resident Evil 3, jos ei löydä myyjää niin kuin mä, että pääsi nimenomaan hyvän kuntoisen, sai ostettua puolet halvemmalla mitä pelikaupassa, niin sit voi joutua
maksaa itsensä kipeäksi. Lähdetään tuon Heli Sebastianin pakeille. Siellä pelataan tosiaan Trophy Hunting ja Demon's Soulsista, mutta alkuperäistä. Lähdetään katsoa, mikä meininki siellä on. Ja tosiaan meikäpoika voisi pitää vaikka huomenna välipäivän striimauksista. Ja, eli tuon huomisen päivän. Huomisen päivän pidän välipäivän, niin aloitetaan uusi peli sitten tuossa yli huomenna, eli torstaina. Ja se tulee olemaan tosiaan Hellblade 2. Se ruvetaan sitten pelaamaan, ja se tulee olemaan tosiaan hard modilla. Hard modilla, et sillain. Kiitoksia kaikille seurasta, oli mukavaa. Me nähdään tosiaan torstaina uuden pelin parissa. Hunteri kiittää kuittaa. Sommara.